Hoi! Ja pitkästä aikaa kilpurihommia. Oi. Pääset ehkä jo viikonloppuna toteuttamaan itseäsi. Se riippuu taas pitkälti siitä, että kuinka meidän nosturi asemassa. Niin, kyllä. Mutta nyt otetaan kilpuri tallille. Se oli talvisäilössäni. Mukava jälleen näkeminen. Oh. Vaunu sopi uudella vinssillä. On viimeisen päällä. Eihän siinä. Mä tuun veivaa sitä. Nyt sidottiin konepeltikin. Joo. Se tuli hinauksesta tänne, niin se ei ollut sidottu. Mä luotin, ettei se nouse. Eikä se sit, kun ajettiin hidasta vauhtia. Nyt ei, koska meillä on ehkä tuulilassa. Ei tarvi tällä hetkellä. Mutta jos olisit jättänyt sitomatta, niin ei olisi ollut mekaanikkojen syy. Ei, nyt ei olisi ollut. Nyt olisi saanut syyttää ihan itseä. Niin kuin sä mulle sanoit, että no jos sä sanot, että se pysyy. Näinhän se oli. Oikein hyvää huomenta. Siitä lähdetään. Se on rintteri perässä ja ei muuta kuin kohti Nummelaa. Ja se taas elämänsä kukoistukseen siitä pikkuhiljaa alkaa nousemaan. Iskaritornien mittausta. Lasse sanoi, että tämä puoli on noussut ylöspäin, niin katsotaas, pitääkö Lassen havainnot paikkansa. Jaha, pikkusen lähtee oikenemaan. Keksi mistä vetää. Joo. No niin, nyt on Denniksen jarrutusjäljet suoristettu tosta. Osuu taas poski paljon paremmin kiinni. Ja keulassa ei ollut mitään suurempaa murhetta. No niin, kilpurihommat tehty ja sit kohti Vaasaa. Haluuks firma edustajana kertoa, mitä palveluita te teette? No, kolarikorjauksia, nelipersuuntauksia ja lasien vaihtoehto. Autopelti korjaamo Leskinen Nummelassa, juuri tie 6. Tosiaan auto kävi autopeltikorjaamo Leskisellä ja mitattiin, niin tuolla iskaritornit oli oikeilla paikoilla. Ristimitta siellä oli viimekin korjauksen jälkeen pikkusen heittoa. Ja Vesku sanoi, että siellä on heitto. Mä kysyin paljonko, niin jotain millejä. ei siellä paljon ole, mutta autopeltikorjaamo Leskinen katsoi, että tämä korja on suora, niin kiitoksia sinne. Ja hei, meillä lähtee ihan kohta myöskin mekaanikkojen paidat tähän tallihommaan, niin lähtee painoon, joten mikäli haluat kaudelle 24 yhteistyöhön, niin paina ihmeessä koodia. Niin joko Instagramissa tai Facebookissa tai sitten Kaukonen Productions gmail.com. Niin nyt on aika lähteä, jos haluaa lähteä, niin mukana. Paina viesti. Niin. Sitten tosiaan otetaan ja katsotaan tämä Jannen projekti. Tää on vanha. Joo, tää on osumaan ja se on nyt vaan tuossa. Mutta siitä on lainattukin jo. Siitä on vähän moottorikorvaa lainattu. Sittenhän on tossa seuraava potilas. Paitsi että nyt minkä asian kanssa joku muistaa, kun me tuskaltiin viime vuonna, vai toissa? Viime vuonna. Tuskaltiin, kun tehtiin uusi tämä. Tai nyt tämä. Tollainen. Se mikä tuolla on nyt kiinnikin. Tuskaltiin, että kun öljypohja ottaa hammastankoa, että mikä voi olla vikana. Niin silloin mietittiin, että missä vika. Missä. Ja sitten tiedettiin jo, löydettiin se syy. Nyt meillä on kaksi apurunkoa. Ja niitä äsken tuossa pöydällä mittoottiin ja stemmattiin, niin tämä on sellainen apurunko, joka meillä kuuluu olla. Ja viimeksi me tehtiin tällaisesta. Ja nyt me ei tehdä sellaisesta. Siinä on vajaa sentti ero. Siinä on noin sentti. Eli ero tulee siinä, että runkoaisa tulee kiinni tuonne totta kai. Tämä pinta, eli hammastanko ja tämä alapinta ja tämä
niin tässä on melkein 10 millin korkeusero. Tämä on matalempi, tämä väli on matalempi, eli moottori on lähempänä tuota. Totta kai moottori korvilla, mutta kun meillä on rajallinen määrä, mitä voidaan moottoria nostaa. Tässä on tämä keskikohta alempana. Eli pitempi matka runkoaisasta alhaapäin on toi, tuossa. Eli sulla on huomenna operaatio siinä. No. Vaisapin siirtosarja etupuolelle, hammastanko. No, viime vuonna meni hermot. Joo, mä oon kerran pois huomenna. Mä jätän sulle ihan kaiken rauhan. No, se on hyvä. Joo. Ne ei autoakin ole aloitettu, se on takarekki purettu. Joo. Ja kuskin ovi pois. No hyvä. Ja etulokus. Se on tuo. Tuo. Kyllä se on se ovi. Ovi siellä. Etulokesuoja. Jossain. Se on kuulemma jossain. Vihdin ja Vaasan välillä. Me ei oltu mesyyllisiä tälläkään kertaa. Ei. No niin. Knutu tuli tähän, koska Knutun pitää tää tehdä. Mä tulin vaan ihastelemaan. Rintasi Juha myy Suomessa Weissfabia. Niin meille tuli toi Weissfab kolmonen. Kolmonen tuli nytte. Eli siinä muuttuu hammastanko etupuolelle. Nissanissahan on sellainen. Eli näin päin. Täällä kuljettaja on tässä. Niin hammastanko tossa. Niin se siirtyy tänne etupuolelle. Nissanissa on se, että se on siellä tietyssä kulmassa. Se on isossa kulmassa. Se menee jumiin. Niin tää poistaa sen ja siellä on tuntoa koko alueella enemmän. Tossa meillä on pari vanhaa itse asiassa. Oliks tää niin, että tää meni silloin? Me näitä eilen illalla vähän kuvailtiin Lassenkaan, näitä ihmeteltiin, eli toihan on toissavuotinen, tää on Puumala tehnyt tämän. Tää on se Seinäjoen osuman jälkeen. Ruotsin osuman jälkeen on, kone, niin tämmönen näin päin. Täällä on, kato, mä oon joutunut tämän varjaamaan. Joo. Ja sit se otti vielä Seinäjoella osumaan. Joo. Se oli se. Mutta se on nyt ollut siinä teillä mallina. Niin ja nyt te tehdään niin, että tulee, näitä ei tarvi muokata, vaan tulee itse asiassa mun pitää muistaa postissa käydä. Niin ennen kuin lähden tänään. Niin tulee moottorin korvat tulee. Sellaiset, mitkä menee suoraan tähän Nissaniin. Eli ei tarvi muokata niin kuin tosta on joskus otettu palat pois. No, mitä kaikkea tuo on? Olkaakseli. Jaha, ei lähtee. Ihan perus olka-akseli. Ne nyt näkyy sitten myöhemmin. Ja sitten tulee säädettävät yläpäät tulee tässä kitissä mukana. Tämähän on sellainen, että on varmaan, tää tuli myyntiin vasta viime keväänä. Jaa, laittako Haanpää Henkka silloin Nissaniin jotain? En muista, mutta ehkä vuosi sitten on tullut vasta myyntiin. Heinosen Laurihan vaihtui viime vuonna kesken kauden tän setin ja kehu, että oli hyvä. Sitten alatukivarret. On kyllä pienet. Ei munkin mielestä. Onkohan nää joku mikran varret? Ei se tiedä toi. Ei kun vitsi, onko se kahdesta palasta? Sitä mäkin mietin, että onko nää kaksosaset. En tiedä, no se selviää, kun ne on kaikki omat joskus. Joo, ei avata nyt, että se on hukassa silloin, niin se tarvitaan. Joskusko on näin käynyt. Raidetangot, pitkät, 600 milliset. Mä Knutu sitten tutkin, että onko ne samat kuin vanhat. Että voidaan käyttää niitä. Renault Kanguun raidetankoja ollaan käytetty, koska Atoilta on tullut ne. Tässä on siirtosarja sitten. Mutta se on ainut, mikä tänään avataan. Niin, Knutu avaa sen ja sitten alkaa kertomaan siitä enemmänkin. Mä luen ohjeet ensin. Lue ohjeet. Ne on täällä itse asiassa, voidaan näyttää täältä. Niin. Tarroja. Mutta Weissfab ei meille mitään maksa, niin emme Weissfabin tarroja laittaa mihinkään tietenkään. Niin, täällä tulee Knutulle suorat ohjeet, mitenkä se leikkaa ja liimaa. Ei ole vaikea. Mäkin osaisin. Viime vuonna oli vähän haasteita. Tää on vähän haasteellinen, mutta täällä on tosiaan sapluunat. Oh.
Mut siis meillä oli viime vuonna vaan se, mä tein uuden tuon vanhan versio. Niin ne sapluunat ei, niissä oli joku häikkä muistaakseni, että kun kuva ja sapluuna ei mätsänny. Ja sitten oli pikku kiire tehdä se, niin se ei ollut hyvä yhdistelmä. Näitä on myyty miljoonaa maahan, mutta vieläkin siellä oli printissä joku vika. Uskon nyt sitten, kuka haluaa. Hammastankoahan mä en ole muistanut vielä hommata, mutta se nyt ei ole tämän päivän homma. Mä soittelin siitä ensi viikolla. Joo. Mutta se nyt saa rakennella. Sellainen! Sellainen! Sitten Weisvampi on siitä hyvä sarja, että nehän kertoo jossain. Täällä kerrotaan, että mitenkä pyöräkulmat pitää olla ja kaikki. Muistaakseni jossain ne lukeekin. Mutta ne kertoo, että mikä kasteri, mikä kamperi, mikä auraus, mikä on hyvä, niin ne kertoo kaikki. Mulle taisi selvitä, että miksei ne viime vuoden sapluunat metsä. No. Tää on kaksi eri leikkausviivaa, on 13 se ja 14 se. No ja jos mä oon leikannut ne väärin, niin eihän ne sovi. Niin joo. No nyt ei tiedetä toki oliko tossa versio kakkosessa näitä, mutta mut siinä voi olla yksi. Siinä on yksi aika selkeä. Kyllä se vähän voi vaikuttaa. Joo. Ei kai siinä. Tästä menee rattijaksella. Moikku. Moi. Odota hetki. Näen paremmin. Mitä mieltä ootta? Nyt kyllä se sopii sitten paremmin, kun otat heti tuon pipon pois päästä. Aijaa. Niin, nyt ei ole Tulsin mainosta. No, tähän kohtaan mainos katko. Nyt kyllä täytyy sanoa, että Jannelle mun mielestä sopii. Saatta laittaa kommenttia. Aivan silmis viisastuu mies. Niin on. Ai saatari. Näkö, mitä tekee? No, se on aika lailla tärkein asia. No. Pitäis olla vaasalaiset erilaiset suojalasit, mitkä saa näiden B-alle. Tulee tässä siihen päälle, kyllä ne menee siihen. Käytä päällä vaan. Hyvin näkyy. No mutta, ne on muuten paskan. Tuossa mulla on nuo uimalaiset, niin ne on pikkasen harmaat, mutta sullahan on niin hyvät näkölaitteet. Niin. Ne eikä laita noin suojalasilasia kirkasta. Ei. Tai siis muovia. En tiedä, nyt voi nähdä mitä tekee. Mitä sä teet? Apurunkoa. Elikkä siihen nyt. Weisvapin V3. Siihen rupeaa muuttumaan. Mä viivaan jo ja sulla on sapluunekin jo. No mä oon ne leikellä, ne on jossain täällä pöydällä. Joo. Sieltä vähän leikellään tilaa nyt rattiakselille. Niin se tulee sille puolelle. Joo, se tulee tästä. Joo, nämä lähtee pois. Ne lähtee pois. Sitten ohjeessa ei kyllä erikseen siitä kerrota, mutta mä leikkaan ne pois. No kaikki maksimoidaan tila öljypohjalla. Kyllä. Tää on tällainen. No ja tää on vähän tällaista tää meidän touhu. Katso. Nää ensimmäinen projekti tällä hienolla hyvällä pöydällä. Niin mä oon yhden pikkuprojektin tehnyt. Tää on jo. Mit? Jaa, mut joo. Mutta tää on just tehnyt tää pöytä. Pitäisikö meidän saada isompi pöytä? Ei, meidän pitäisi vaan ehkä oppia organisoimaan. Ei, taas ne on vaan levitetty kaikki. Niin. Se on Weisvapin osia. Ja tää tullaan pitämään todellakin tyhjänä tää pöytä. Niin. Yritetään. Niin on. Siinä on kaikenlaista kivaa pakettia. Vähän nyt kelle muuta. Hei, kato, nyt meillä on kaiken kokoisia Pokermani-prikkoja. Joo. Ne virtaan tallis. Ja ne merkataan, että ne on nyt sitten tohon, kun meillä on niitä nimittäin tuolla varmaan 40 prikkaa muuta. Yhtä ja samaan. Tiedätkö, minne on? Pussis alimmaa, ei toiseksi alimmaa, laatikossa siinä sellainen muovikippo. Niin ne on siellä. Jaha. Kysy vaan, kun mä tiedän. Onko on hyvä. Mä en tiedä, että mä oon piirtynyt tänne kaksi viivaa, että kummankohan mukaan mä leikkaan. Äkkiä kato, kun valehtelin tähän, niin. Niin. Niin meillä tulee nää yläpäkkin, totta kai ne tulee uudet. Tulee. Koska ne on eri laatikko, kun nyt on eri lailla systeemit. Hirveän pienet on nää uudet alatukivarret, kun vertaan vanhoihin. No, ja sen mä huomasin, että vanhathan V2 ei ollut väliä, käytäkseni niitä vasemmalle vai oikein. Näillä on. Niin,
Tätä ei voi enää ottaa vain yhtä varalle, että se käy molemmin puolin. Niin. Vaan se pitää käyttää molemmat, niin kuin se käy vain yhdelle puolelle. On tällainen moni hyvä. Tämä on kyllä kätevä. Oh. Joo, ei mitään. Mä jatkan työstä. Jatka se työstämistä, niin katsotaan mitä siitä tulee. Kyllä. Janne, oliko se niin, että kehuttu, että luonnonvalo on paras maali? Siinä on hyvä maalata. Niin. Tää on tää luonnonvalo maalaamo. Siinä se on parin tunnin jälkeen. Oh. Valmis tuot. Pikku juttu. Vähän vielä tosta. Noin jo. Ei sitten pääse ruostumaan. Eikö yhtään valu? Ei. Älä kuvaa niin läheltä. On sitten näin. Vähemmällä tuolla maalinkerjalla tuolla hallissa sisällä. Nostetaan nyt sitten vaan tuonne kuivamaan. Se oli hyvä idea maalata tässä pohjamaali tuolla sisällä. Ei ollut. Aika nopeita ulkoistettu ihan homma. Joo. Mä tuun kohta nostaa. Mä käyn kuvaamassa tuon ikkunan, miltä se näyttää. Käyn nyt. Mä ollaan vähän unohdettu kuvata. Joo, ei sitä. Miten tuu? Se on aika makeen näköinen. Sieltä saa Ville tiirailla sitten. Tuohon vielä, kun tulee sitten jotain kuvia. No joo. Nyt on taas peitäkin puhdas. Nää muut romut lähti Suomen pois. Saadaan taas asioita eteenpäin. Huomenna vielä jatkamme. Mitä? Anna huomenna jatkamahan, sulla on synttymäpäiviä. Ei omia, mutta jälkeläisessä. Lapset täyttää vuosia. Niin. Janne on... Janne ei satana tänne tallille, kun on lasten syntymäpäivä. Emäntä on sen verran kaikkia hyviä leivonnaisia päästänyt. Onko sä hyödyt siitä sitä sunnuntaa, kun mä tuon niitä räpiä siihen? Sitä mä kuule odotan, että sä tuot niitä kaiken näköisiä herkkuja sitten tänne, kun siivotaan. Pidetään siivouspäivää. Kyllä. Syödähän kaakkua tai jotakin. Ihan sama mitä sä tuodit. Ne on ollut kaikki hyviä. Tää on jännä, kun me jäädään tänne kahdestaan, niin tää kuvaaminen unohtuu. No mihin on välissä? Enkä molemmat tekee omiansa. Me tehdään niin töitä. Ainakin yritetään. Joo. Mä oon tuota tusannut muutaman jutun ja ei oikein mitään valmista. Ei. Mutta nyt on yläkerros valot ja... Niin, mutta siellä on ikkuna ja... Siellä on ikkuna ja kaikennäköistä. Niin. Paljon oot saanut tässä parissa tunnissa aikaa? No vähän pikkujuttuja sieltä täältä. Niin. Mutta sä nyt paistoit tuonkin leivän. Niin. Mutta... me laitetaan kotiin. Joo, tällä ei. Eilen meni puoleen yöhön, niin nyt riittää tälle päivään vähän lyhyen päivän. Ja hei, verkkokaupassa on tällä hetkellä pipoja. Löytyy 5 erilaista. Käykää pyörähtämässä ja itse asiassa uudet lasit on tullut, katsotaas. Sellaisia uusia, Kaukonen 663 3.0 sinisiä laseja löytyy nyt verkkokaupasta ja verralaseja löytyy myöskin, 30 € plus toimituskulut. Aika lailla kaikkea löytyy. Lippiksiäkin on, kohta alkaa kesä, aurinko paistamaan, niin käykää ostamassa, niin tuette meidän toimintaa. Terve! Moi! Onko näin sitten se erilaista? On. Jollain tavalla. Kysypä vaan mitenkä. Ei nää on millään lailla. Nää on ihan samat. Pitää nyt vaan laittaa samoihin nää säädöt yläpäästä. Mm. Tulee paine uudet ainakin. Elikkä tosiaan nythän laitetaan näitä B3-sta vähän kasautu. Kasautu sitä ja katsotaan kaikki sopii. Mä en vielä kyllä ollut ihan täysin luota siihen, että moottori menee tonne istuun.
istahtaa. Mutta. Niin, vähän jo piti pressiä käyttää. Koritymykki. Vähän vaan. Sen verran, että pultit meni oikeaan reikään. Tuomote tarvitsee vähän jonkun... Toi ihan meidän Bluetoothilla tuo rattijakso. Ei ihan. Meillä on tuohon siinä. Jatkoo. Mitäs muuta? Siellä on VTS, mä löytänyt paikkansa. Hullulla. Mitäs muuta on? Ei oikein muuta. Tää. Tää on sitä siis järjestämistä tavaroiden oikealle paikoille löytäminen. Että mihinkä me laitetaan mitäkin ja... Nimenomaan se löytäminen. Mikä olisi se järkevä millekäkin asialle? Sijainti. Se olisi käytännöllistä. Tästä nyt kumminkin halutaan tehdä maailman käytännöllinen ja sellainen. Monta kertaa muuttuu vielä paikka. Kyllä. Voi että kun olisi tullut se siirrettävä pyörillä oleva metrikanttinen pöytä. Mhm. Mä niin halusin sit. Niin tarvitsisi kasata mikä pakinpäällystä. Nää pakinpäällystöt sitten justiin näitä tällaisia. Vittu, ne on ihan täynnä tavaraa. Janikol Racingiltä tuli pake. Sieltä tuli itse asiassa Wilwoodi 075 sylkkiä pari. Toinen todennäköisesti varalle ja toinen sitten tonne kytkimelle. Ja hei, muistakaa Kaukonen 66-koodi Janikol Racingin verkkokaupassa. Kaukonen 66-koodilla -10% kaikki, eli ajovarusteet, viritysosat, vaikka pinkkejä vöitä, mitä nyt rattia, mitä tarttettekaan, niin sieltä löytyy. Käykää tilaamassa, Kaukonen 66-koodilla. Mä olin äsken editti pöydällä. Meiltä puuttu lopputarina, mutta sit mä keksinkin, miksi meillä ei ole lopputarinaa. No kun Lasse sanoi, että satana tätä enää kuvata, että ei kerrota, että meni vituiksi. Tai siis meidän vikahan tää ei oo. Ei oo. Ja me kerrotaan aina kaikki, niin me... Viime klippi on, että toi oli kiinni jo, mutta nyt se on irti. Se on siinä takaisin pöydällä suunnitteluasteella. Eli ei mahdu. Niin, kyllä tää sinne mahtuu ja tämähän on ollut kasattunakin. Sä voit liittää kuva siitä. On se videollakin, kyllä. Joo. Se näkyy, että se on ollut siellä, kyllä. Mutta moottori ei mahdu. Joo, se on pieni probleema. Eli sitä joutuu vähän lisää leikkelemään ja hitsailemaan ja vahvistelemaan. Ja... Tuo pitää vähän muokata, siis eihän tätä vahvistaessa ole. Niin, joo. Ei mut sinänsä. Siis muokataan, emme vahvista vaan muokkaamme. Kyllä, koska säännöt kieltää. Mutta niin on ollut kaikilla muillakin. Oh, tässä on itse asiassa tässä on kaksi vaihtoehtoa, kun ei käytetä kuivasumppua. Mm. Joko tätä muokataan tai sitten tehdään ihan kokonaan uusi sumppu. Joo. Ja se on huono vaihtoehto tehdä billettiosa tässä kohtaa, tollanen, joka todennäköisesti saattaa joskus hajota. Kyllä. Joo, tästä jo joku sanoikin, että kyllä näitä on joutunut tekemään. Eli tämä on tehty Weissfabin ohjeiden mukaan, mutta se ei sinne mahdu. Menisikö moottori liian eteen vai taakse, jos sen saisi siihen? Siis se pitäisi tukkia niin kuin aivan järkyttävän taakse, että sinne mahtuisi seisomaan keulareuden ja moottorin väliin. Niin on, se on niinkin paljon. On. Niinkin paljon. No, sullahan on kokemusta, että moottori on niin takana. Kaksi pyttyä, kun vielä tuli seinän toiselle puolelle. Nykyään se ei ole enää sallittua, mutta... Ei, no sillä, kyllä niin, jos tekis, niin kyllä täytyy, niin sehän tällaisen ään. Kyllä, menis varmasti joo sen verran taakse, kun osuisi damperi tohon vaan. Niin, se olisi aika hyvä. olisi painopistettä. No ei mitään, modaillaan sitä vähän sen. Modaillaan. Seuraavassa jaksossa tämä luultavasti jaksossa videosta on varmaan jo. Kyllä, uskoisin, että moottori on siellä ja laatikon kannake pitää käydä hakeessa. Tai tuollainen, mikä se on. Nostin.
Niin, se laatikko nosti. Joo, Seppi sellainen tarvitaan. Lasse eilen häiritsi mua lenkilläni. Niin. Joo, niin se kertoi mulle, kun se soitti sen jälkeen sitten mulle. Mä sanoin, oliko sulla nyt jotain? Niin sehän nosti. Mä sanoin, kiitos, mä hoidan. Saatana, kun kolme soitti, kun mä olin lenkillä. Ja olin lenkillä, niin kolme ihmistä soitti ja oli vitun kylmä. Ja sen lisäksi vielä oli tulos rakko varpaaseen, ja sit Lasse vielä soitteli, että ei tääkin vielä tähän päälle. Oli raskasta. Ai että, on kiva tietää, että sulla on hyvä reaktio, kun mekaanikot soittaa. Oh. Ei vittu, nyt tää soittaa. Koko päivän mä näpräilin kiveksiä ja sitten se soittaa, kun mä oon lenkillä. Niin joo, kun osaa soittaa väärään aikaan. Niin. Mut nostin tulee kohta. Tulee. Sen verran on tuo Vaispapi V3 tuossa värkännyt, että en ole löytänyt opetusvideoa siitä, eikä tässäkään sitä tehdä. Että joku muu, joka tekee itsellänsä, niin takukkoot itse samojen ongelmien kanssa. Joo, sen verran me ollaan kuultu, että ei se ihan helppoa, ja todettu, että ei se ihan helppoa. Se ei ole ihan niin kuin noin ja valmis. Ei. Mutta... Kyllä siitä hyvä tulo, siitä ei ole epäilystä. Joo, tänään ei tarvitse ajaa. Ei onneksi. Kohta on se tilanne, että ei tarvitse itsekään jää kotiin täältä. Tosiaan todetaan, että parempi painaa yötä myöden. Ja... Niin. Kumpi on jännempää, Ruotsin ralli vai moottorin istuttaminen? No tämä moottorin istuttaminen on jännempää. Ei ole Ruotsin rallista mitään tietoa tällä hetkellä. Tämäkin keskeytti. Pitää tulla sinne päin taas. Sano vaan kuinka paljon. Saa vissi laskeakin vielä. Saa vielä laskea. Katsotaan siihen. Se on siinä. Sulla oli joku valokuva. Tuo mua hämää. Mun mielestä toinen on ollut keskellä. Aa, toi! Mennäänkö, että leijon moottori keskellä? Okei. Pitää katsoa, miltä se näyttää. No, sanotaanko, että se on nyt... Ne alemmaksi ei enää mene. Ei, se on jo hammastangossa. Ei, se on hammastangossa. Niin. No, mutta siinähän se on sitten. Siinähän se. Ja kun Lasse mielestä pitäisi tulla niinku kuskeen puolta päin, mutta ei se voi tulla, kun sitten ruvetaan... Meillä on sun hammastangosta sieltäkin. Niin, tuohon rattijaksella nivellä tai tuohon. Niin joo, joo. Kyllä, kyllä. Ne ei vissiin oo siellä. No saathan, tostahan sä mittaat se keskilinja, missä se on, niin sit sä tiedät, missä moottori on keskellä. Niin. Joo. Mä ajattelin tästä, kun näitä vähän muuttaa, niin... Se on siellä. Se ei Toyota ole suunnitellut teidän Nissanin. Ei, Toyota, Nissan ja Vaispappi. Kaikki yhdessä. Mutta yksi laihialainen ja yksi kyräläinen saa ne sopimaan. Kyllä. Sanon, että olis tää helpompi homma, kun sä olis pannut 10 000 pöytä. Niin jo sumppu. Niin. Joo, kuiva sumppu, kun olis tilannut, niin se olis mennyt sinne nipsi ja naps. Vain rahalla. No ei se mitään, nyt päästiin halvemmalla, kun mä astin teille pirkkakana, riisikana. Niin meni 4 €. Ja roiskeläpät -50% Timon kaupasta, niin... Me just suunniteltiin, että me lähdetään leikkeen. Ai ai! Mutta kyllä meni... Ville ei lähde leikkeelle. Ehkä me otetaan sitten säästölinja. Voitte te mennä leikkeelle. Mä vähän paketoin verkkokauppahommia. On meidän huominakin nälkeen. 41,5. Nips ja naps. Katos tämäkin vähän meidän hyvä olo. Edelleen moottoria pitäisi viedä. Viedä vähän vielä taaksepäin. 5 senttiä. Just ei oltiin tuomasta eteenpäin. Nyt tietää mitä tehdä. Aivan. Nyt ei ole kuin pieni hiemminen enää. Tämän piti olla jo nyt kun laitettiin. Tämä oli toinen kerta tänään. Sovitetaan, että tämän piti olla jo. Oliko Lassella se perinteinen hymy? Ei. Sellainen kato nyt, sinne se meni. Ja sit se vietiin siltä pois. Mulla on kadonnut silmistä elämä halua. Se oli se fiilis, että no kyllä tämä on niin. No ei.
Kerran nyt Knutu, sä oot menossa ensi viikolla sairaalaan sen takia, että sä olet kipeä. Ai joo, niin on. Sä heräät nykyään 6:00. En mä tänä aamuna herännyt varttia vaille 5:00. Niin, miettikää, hyvä yleis, miettikää. Tämä mies menee terveystarkastukseen ensi viikolla. No, se on jotain vikaa, kun mä nukahdan aina ennen 10:00 ja herään saatana ennen 6:00. Niin, kello on kierrähtänyt noin 12 tuntia ympäri sulla nytte. Oh. Niin kuin nukkumisrytmi. Niin kuin se on lakos, niin se herää. Niin joo. Nyt on enemmän lakkoja. Ei. Ei. Knutu, mitä kävi? Meinais palaa sukukalleudet. No, mutta sä oot työs tehnyt, niin ei hätä. Joo, siis sterilisaatio jonas ollahan, niin mä hoidan sen itse, kun niin. Se on niin pitkä kestoinen jono. Ei huono. Tuli nyt sitten Knutun siviilielämäkin tähän videolle, niin tiedätte sitten. Rankkaa jyystöä vaan jatkossa. Niin ja siinähän on oikeasti se, että luvan kanssa on suotavaa, että harrastetaan mahdollisimman paljon. Niin, kyllä. Joka omatoimisesti tai yhdessä jonkun kanssa. Niin, niin. Omatoimisesti jonkun kanssa. Niin. Jarru satuloiden huolto. Joo. Eli kävin Hydroskandilla. Palvelu pelasi taas kerran. Ei ole meidän yhteistyökumppani, mutta palvelua saa aina. Toimii. Toimii palvelu. Sieltä me ollaan haettunut viime aikoina kaikki, mitä me tarvitaan. Tuo oli vanha. Ja näähän on Nissanin orkkissatulat. En tiedä, onko ne jokin Kiinasatulat, mutta ainakin huolletut ja maalatut. Näitä löytyy tuolta Max Dual. Ei, mikä se oli se firma? No, en mä muista. Mutta todella hyvät. Se oli viime vuonna yhden kerran käsijarru. Satula rupesi tihkumaan läpitte, niin vaihdetaan nyt keväällä sitten nämä orenkaat. Niin, vaihdetaan kaikkiin orenkaat, niin kuin se oli tossa. Niin. Ei tarvitse sitten miettiä kesällä, tai siis pienemmällä todennäköisyydellä tarvii miettiä kesällä näitä. Tuotettiin varalle kumminkin niin. Kesää varten. Ja sitten vielä kun kesällä, kun se rupeaa vuotamaan, niin muistetaan, mihinkä me ollaan laitettu. Ai niin, mä en saanut 20, oli vaan 12 hyllyssä. Meillä on 4, mutta ehkä me saadaan lisää sitä. Mutta meillähän on kuitenkin tehty, niin kuin silloinkin, kun se rupesi vuotamaan, niin meillähän on tehty, että sä pystyt vaihtelemaan ristiin niitä. Kyllä. Eli siellä kun on käsijarrut ja jalkajarru sama, niin jos alkaa vähän tihkumaan, niin otetaan jalkajarrulta käsijarrulla ja ristiin. Ja palat vaan vaihtaa keskenään. Niin, se siellä on kans, joo. Meillä on eri palat. No niin, sellaiseen tilanteeseen päästiin tällä videolla. Knutu tuolla taustalla hitsailee. Etukelkka, se alkaa olla valmis. Ja seuraavalla videolla näettekö, joku moottori on reiässä ja laatikko on kiinni, vai mitä? Ne on seuraavalla videolla, mutta ei tällä videolla, koska meikä lähtee editoimaan. Kiitos kun seurasit videon ja hei, ei muuta kuin käykää Kaukonen 66 verkkokaupassa ostaisi vaikka aurinkolasia tai pipoja. On siellä varmaan pari kästilippistäkin, niin käykää siellä pyörähtämässä. Muista tilata kanava, laittaa kello päälle ja kommentoida. Ja muista, että mikäli haluat olla yhteistyössä Kaukosen kanssa, niin nyt on se hetki, kun kannattaa ottaa yhteyttä. Moro!